Tervehdys, se olisi Juso täällä taas ja mulla olisi tänään teille tämmönen vähän lyhyempi random tarina. Eräs kaunis päivä meikäläinen heräs ja mä kelasin, että mä voisin mennä pelaamaan CS:ään ja deränkkäämään Faceitissa akuutisti. No, mä sitten kirjauduin Faceittiin sisälle ja mä sain DM-viestin tämmöseltä äijältä, jonka kanssa mä olin aikaisemmin pelannut. Se pyysi mua tuleen Discordiin ja pelaamaan ja mä mietin, että no miksei, kun mä oon anyways menossa pelaamaan, niin ihan sama. No tässä vaiheessa tää homma alkoi käymään vähän vittu oudoksi, koska tää äijä ei suostunut pistään anti-cheat päälle ja mennä vaan pelaamaan, vaan se rupes selittää jotain, että me voitais mennä sinne ESEA-han pelaamaan ja saada niinku jotain itemeitä ja droppeja ja palkintoja siitä, että me voitetaan. Ja mä rupesin miettimään, että mitä hemmettiä, että sinnehän on niinku sisäänpääsymaksu, se maksaa yli 5 euroa joka kerta, jos sä haluut niinku osallistua siihen. Että miten ihmeessä tää äijä muka sais mut ilmaiseksi sinne sisään. No tää äijä sitten selittää, että mun pitäisi mennä liittymään johonkin Faceit-hubiin. Ja sen nimi oli tosiaan Inorg Primehub. Tietysti heti, tääkin sivu on äärimmäisen epäilyttävä, kun tossa puhutaan jostain Intelin virallisesta hubista, mutta sitten ton nimi ei todellakaan oo Intel Hub, mutta se yrittää vähän niinku ehkä näyttää siltä, että se ois. Silleen, että jos jollain on joku lukihäiriö, niin en mä tiedä erottaisiko se, että tossa ei lue Intel. Sit se äijä tosiaan selittää, että mun pitäis mennä tonne sen Intel Hubin sääntöihin, mun pitäis lukea ne säännöt ja sit mun pitäis klikkaa semmoista linkkiä, mistä mä pystyn hyväksymään ne säännöt, että mä pääsen liittymään. No, jos sä klikkaa tätä kyseistä linkkiä, vie sut semmoselle nettisivulle kuin prime2fa.pro. Ja tää nettisivu sitten pyytää sua kirjautumaan Steamiin sisään, että se voi tarkistaa, että sulla on CS. Mikä on tietysti ihan vitullista kusetusta, koska mun Steam-profiili on julkinen, että ihan kuka vaan voi googlata Steam Jusu, ja sitten ne pystyy näkemään, että mä oon pelannut CS:ää. Mä näyttäisin, miltä toi nettisivu näytti, mutta sen jälkeen, kun mä valitin asiasta Faceitille, on se nettisivu otettu alas. Että jos sä avaat sen tuossa Faceit-sovelluksessa, se näyttää pelkkää valkoista ruutua. Ja Chromessa, jos sä avaat ton linkin nyt, niin se näyttää varoituksen vaarallisesta sivustosta. Ja jos sä niin kun oikeesti meet sinne nettisivulle vielä tosta varoituksen jälkeen, niin se näyttää, että se sivusto on otettu alas. Jos mä olisin mennyt tolle nettisivulle kirjautumaan, niin tää äijä olisi salee varastanut mun koko Steam-profiilin. Tai ainakin mun kaikki TF2 ja CS-itemit. Et mä en nyt en ihan tarkalleen osaa sanoa, että kuinka paljon mun Steam-tilin arvo on, mut kyllä mä sanoisin, että se on ainakin toi 500 euroa, mikä lukee tossa titlessä. Mä en silleen tarkalleen ottaen tiedä, miten toi äijä olisi niinku varastanut yhtään mitään mun Steamista, koska kaikki mitä mun Steamissa tekee pitää vahvistaa tolla puhelimella. Mut väki tuntuu silti onnistuvan tossa, että mulla on ollut kavereita, joilla on ollut toi puhelinvahvistus päällä ja niiltä on silti varastettu kaikki skinit. Et kai se olisi vaan venannut, että mä treidaan mun tiekkö skinejä johonkin, ja sit se olisi silleen salakavallasti poistanut sen oikeen treidin ja vaihtanut sinne tilalle semmosen treidin, missä mä olisin lähettänyt ne itemit sille, mutta se Steam-profiili kuitenkin sillä on niinku sama profiilikuva ja nimi, ja silleen kun se mille mä olisin lähettänyt ne itemit, tai jotain tommosta, en mä tiedä, mä kuulin ainakin jotain semmoista, että väki on laittanut myyntiin Steam tonne marketplacelle noit skinei tosi halvalla, ja sitten äkkiä käynyt omalla accountilla ostaa ne, koska siinä on joku hintaraja, että missä vaiheessa se kysyy sulta vahvistusta. En oikein tiedä, mutta en halua myöskään selvittää. Että se olisi kyllä voinut tehdä siis ihan järkyttävän pahoja trollauksia tuolla mun Steam-tilillä. Et ehkä yksi pahimmista olisi oikeasti se, että se hommaisi mulle backbannit, koska se kyllä vituttaisi. Siinä menisi kaikki skinit ja kaikki. Tässä on tän äijän Faceit-tili ja Discord-tili. Ne ei ole varmaan mitään sen main-accountteja, niin kuin varmaan hyvin huomaatte. Ja te ette oikeasti varmaan tee niillä yhtään mitään. Mutta jos tää äijä on oikeasti Serbiasta, niin kuin tuossa profiilissa väitetään, niin kyllä mä sitten tavallaan ymmärrän, miksi se näkisi vaivaa jonkun muutaman sanan euron varastamiseen. Tossahan sinänsä ei ole mitään ihmeellistä, että joku yrittää varastaa sun CS-skinejä joka päivä, mutta tää on eka kerta, kun joku on oikeesti soittanut mulle Discordissa ja silleen niinku puhelussa yrittänyt omalla äänellään saada mut skämmättyä. Et kukaan ei oo aikaisemmin oikeesti ollut noin törkeä, että ne soittais mulle, ne on vaan pistänyt jossain Steamissa viestejä. Mun ois salee pitänyt ruveta servaan sitä äijää ja tiiäks kuvata se koko puhelu, mutta oikeesti siinä vaiheessa kun mä tajusin, että mikä on ton skämmin jutun juju, niin mua ei enää kiinnostanut, mä vaan kikkasin sen äijän ja menin pelaan Simban kanssa CS:ää. Ja me vielä voitettiin, niin se oli ihan jeespäin. Tosiaan mun kanavalla ei oikein oo mitään kivoja sponsoreita, niin mä luen nyt nää superkiitokset tähän, että mä voin maksaa vuokran. Kiitos vaan on 420, Santulle akuutit synttärirahat siitä, terveisiä Harri Kangasniemelle, 2 euroa on kyllä massikeisari. Muistakaa, että fiat-valuutta on ponsihuijaus. Tilatkaa jos tilatututtaa, tykätkää jos tykätytyttää, ja uusi tarroi tulossa pian, koska noita vanhoja on vaan 3 jäljellä. Mo.